Tervetuloa Oitin ystäväkeitaan Livestream-lähetykseen. Tänään meillä on vuorossa ilmestyskirjan 4. luku ja sitten onkin enää jäljellä 5. luku. Kun ilmestyskirja pitää sisällään 22 lukua ja tietenkin sitten lukukirja päättyy uusiin taivaisiin ja uuteen maahan ja paratiisiin ja minkä Jumala meille valmistaa, niin se on tietysti se kaikkein upein loppu ilmestyskirjalle. Mutta kun me nyt sitten aloitimme keväällä tuosta 6. luvusta ja meillä on jäljellä 4. ja 5. luku, niin tämä on kyllä myöskin erittäin hienot luvut lopettaa tämä ilmestyskirjan tutkielma. Tässä käsitellään tämänpäiväisessä tutkielmassa taivaallista Jumalan palvelusta ja Jumalan ylistystä ja sitten ensi kerralla meillä on vielä teurastetun karitsan keskeinen rooli sekä Jumalan suunnitelmissa että hänen ylistyksensä, niin ne on kyllä 2 valtavan upeaa aihetta, mihin tämän tutkielman voi päättää. Mutta laitetaan ensin kädet ristiin. Rakas Pyhä Henki, anna sinä taas viisauden ja tiedon sanoja tähän Raamatun tutkiskeluun ja anna sen olla jokaiselle kuulijalle hengelliseksi elämäksi ja ravinnoksi ja rikkaudeksi. Kiitos sinun pyhästä sanastasi ja kiitos, että sinä olet itse sitä valaisemassa ja avaamassa. Ja saamme, Herra, tutkia ja ihmetellä näitä valtavia Jumalan armon salaisuuksia. Aamen. Tämä on lyhyt luku, 11 jaetta ja ainakin ensin lukea kokonaan sen ja sitten lähdetään vähän purkamaan näitä osia. Sen jälkeen minä näin ja katson, taivaassa oli ovi avoinna ja ensimmäinen ääni, jonka minä olin kuullut ikään kuin pasuunan puhuvan minulle sanoi, nouse ylös tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Ja kohta minä olin hengessä. Ja katso, taivaassa oli valtaistuin ja valtaistuimella oli istuja. Ja istuja oli näöltänsä jaspis ja sardion kiven kaltainen. Ja valtaistuimen ympärillä oli taivaan kaari näöltänsä smaragdin kaltainen. Ja valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta ja niillä valtaistuimella istui 24 vanhinta puettuina valkeihin vaatteisiin ja heillä oli päässään kultaiset kruunut. Ja valtaistuimesta lähti salamoita ja ääniä ja ukkosen jylinää, ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtoa, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä. Ja valtaistuimen edessä oli ikään kuin lasinen meri, kristallin näköinen, ja valtaistuimen keskellä ja valtaistuimen ympärillä oli 4 olentoa, edestä ja takaa silmiä täynnä. Ja ensimmäinen olento oli leijonan näköinen, ja toinen olento nuoren härän näköinen, ja 3. olennolla oli ikään kuin ihmisen kasvot, ja 4. olento oli lentävän kotkan näköinen. Ja niillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä, ja ne olivat yltympäri ja sisältä silmiä täynnä. Ja ne sanoivat lakkaamatta yötä päivää, Pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala, kaikkivaltias, joka oli ja joka on ja joka tuleva on. Ja niin usein kuin olennot antavat ylistyksen, kunnian ja kiitoksen hänelle, joka valtaistuimella istuu, joka elää aina ja iankaikkisesti, lankeavat ne 24 vanhinta hänen eteensä, joka valtaistuimella istuu, ja kumartaen rukoilevat häntä, joka elää aina ja iankaikkisesti, ja heittävät kruununsa valtaistuimen eteen sanoen, sinä meidän Herramme ja meidän Jumalamme olet arvollinen saamaan ylistyksen ja kunnian ja voiman, sillä sinä olet luonut kaikki ja sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. 4. luvussa taivaassa on ovi auki. 11. luvussa, kun on puhallettu pasuunaan, niin Jumalan temppeli taivaassa aukenee ja hänen liittonsa arkki näkyy hänen temppelissään. Ja sitten 19. luvussa, kun valkoisella hevosella ratsastaja lähtee maan päälle, Jeesus palaa maan päälle,
niin Johannes saa nähdä taivaan auenneena. Eli tämä Johanneksen näkemä ilmestys lisääntyy, kasvaa. Hän pääsee koko ajan syvemmälle näihin Jumalan suunnitelmiin ja salaisuuksiin. Me pääsemme tässä seuraamaan taivaallista Jumalan palvelusta. Ja mikä voisi olla upeampaa ja innoittavampaa ja ylevöittävämpää kuin tällaisen Jumalan palveluksen seuraaminen. Taivasta kuvataan jalokivillä, jalokivien loisteella, lasisen meren kristallinäköisellä loisteella ja siellä on olentoja. Seuraavassa luvussa näemme valtaisat määrät enkeleitä, näemme kaikki luodut ylistämässä Jumalaa. Emme vielä mene sinne, mutta tämä taivaallinen Jumalan palvelus on jotain sellaista käsittämättömän upeata, käsittämättömän suurta, käsittämättömän hienoa. Minä laitoin tuohon alkuun semmoisen pyhä hymnin, jota kaikissa protestanttisissa kirkkokunnissa 1800-luvulla syntynyttä hymniä lauletaan, suomen kielelläkin se on olemassa. Ja usein sitä lauletaan tätä pyhä, suuri Jumalamme vapaiden suuntien Jumalan palveluksissa ja luterilaisen kirkon Jumalan palveluksessa, kun on virsi pyhälle kolminaisuudelle, niin usein tämä virsi on siinä mukana. Ja tietysti tämä trinitaarinen kolminaisuuden ylistys löytyy muistakin liturgisista kirkoista. On upeaa, että tällaiset taivaalliset näyt ja Raamatun tekstit saavat innoittaa lauluntekijöitä ja seurakunta ottaa näitä elementtejä omaan Jumalan palvelukseensa. Ja esimerkiksi jos ajatellaan ylistysmusiikkia, niin monta kertaa se, kun todella kaivetaan Raamatusta niitä aineksia, niin ylistykselle tulee todella jotakin sellaista sisältöä, että siinä ollaan palvomassa Jumalaa ja ollaan aistimassa jotakin taivaallista, sitä kun taivas saa laskeutua meidän keskellemme. Jos ylistysmusiikiksi jää vain sellainen ikään kuin, ettei anneta näiden Raamatun tekstien oikein innoittaa sitä tekstiä, niin helposti se ylistysmusiikkikin sitten kapeutuu ja siitä tulee vähän sellaista monotonista toistoa joissakin asioissa. Tietysti sitten jos vielä teologia on sellainen, että ajatellaan, että ylistys on jonkinlainen metodi, jolla Jumalan kirkkaus vedetään alas, niin sitten se vielä kapeutuu, kun tätä ihmiselämää kavennetaan oikein kovasti. Ensimmäisten kristittyjen virsikirja oli tuo psalmien kirja ja siellä on toki valtavaa ylistystä, mutta siellä on myöskin kaikki muut ihmiselämän tunteet, ahdistukset, epätoivot, kaikenlaiset taistelut ja ihmettelyt ja kyselyt, mitä ihmisen elämään kuuluu. Ei ylistystä pidä sillä tavalla niin kuin yksinään karsia, että ikään kuin se psalmien kirjasta puolet vedetään pois ja vaan toista puolta käytetään. Kyllä me ihmiset tarvitsemme kaikenlaista Jumalan kohtaamista, mutta on upeaa, kun ylistys saa olla todellista Jumalan ylistämistä ja kiittämistä, niin kuin nyt tuo pyhä hymni. Siinä videossa, jonka siihen klikkasin, se taitaa olla kanadalainen adventtiseurakunnan koulu, joka sitä laulaa, mutta tämän laulun hän on tehnyt anglikaani pappi Englannista 1800-luvun alkupuolella. Mutta tämä Jumalan palvelus, tämä on semmoinen mielenkiintoinen kysymys ja nyt minä sanon sen ymmärryksen mukaan, mikä minulla näistä asioista on, ja voi olla, että jos sinä kuulut johonkin liturgiseen kirkkoon, esimerkiksi luterilaiseen kirkkoon, niin saatat olla eri mieltä, mutta yritetään keskinäisessä kunnioituksessa käydä näitä asioita lävitse.
Vanhassa testamentissa oli esikuvia Jeesuksesta, Jeesuksen tuomasta pelastuksesta, ja siellä oli tarkka jumalanpalvelusjärjestys. Siellä oli uhrit, siellä oli erilaiset suitsutukset ja toimitukset, ja niiden piti olla niin kuin ne olivat käytössä. Ne olivat esikuvia siitä pelastuksesta, mikä Jeesuksessa meidän ihmisten keskelle tulee. Siellä ei päästy vielä tuntemaan uudesti syntymisen salaisuutta ja Pyhän Hengen sisällistä asumista ihmisessä. Kyllä siellä monella tavalla Pyhän Hengen voimaa koettiin, ja se on meille monella tavalla esikuvallinen ja hyvä kirja, Vanha testamentti. Mutta sitten kun Jeesuksessa tuotiin se pelastus, joka synkiselle avataan syntien anteeksiantamuksessa, ja hän armosta pääsee osalliseksi Pyhästä Hengestä, niin kaikki tällaiset liturgiset menot ja kaavat, niitä ei enää uuteen liittoon tuotu. Uuden liiton seurakuntajärjestys on ihan se, että kun te tulette yhteen, on jokaisella jotakin annettavaa. Se on sitä, että Jumala antaa seurakunnan keskelle armoitettuja opettajia, profeettoja, evankelistoja, monenlaisia palvelutehtäviä ja lahjoja. Ja nämä lahjat yhdessä, keskinäisessä yhteydessä ja rakkaudessa toteuttavat sitä Jumalan ihmettä. Me emme täällä enää rakenna uudessa liitossa ikään kuin Jumalan palvelusta. Ei uudessa liitossa edes ole sellaisia pappeja, jotka vetävät jonkun alban, siis tämmöisen valkoisen kaavun yllensä, joka sekin tietysti jollakin tavalla saa nyt innoituksensa täältä ilmestyskirjan teksteistä ja vanhan liiton esikuvista. Niitä ei siellä ole. Se pappeus on lakkautettu ja kaikki uudesti syntyneet Jumalan lapset kuuluvat tähän pappisluokkaan, ovat Jeesuksen pappeja. Meillä on yksi Herra, meillä on yksi Isä ja me olemme veljiä keskenämme. Ja nyt, niin kuin sanoin, tämä voi sinua loukata, enkä minä halua sitä siinä merkityksessä tuomita, että minä ajattelen, että kun Jeesus sanoi, että tämä Jumalan valtakunnan siemen on niin kuin sinapin siemen, että se kasvaa suurimmaksi mahdolliseksi puuksi ja kaikenlaiset taivaan linnut tekevät pesänsä sen oksille. Kyllä Jumala voi vaikuttaa näissä liturgisissa menoissa ja voi vaikuttaa näissä kuvissa ja tällaisissa, mutta se ei ole hänen tarkoituksensa, miten hän toimii uudessa liitossa. Jos me yritämme ikään kuin rakentaa tällaista taivaallista Jumalan palvelusta tänne maan päälle ihmiskonstein, niin me teemme sitten liturgisen järjestyksen, me laadimme kirkkokäsikirjan, meille tulee pappeja ja piispoja. Ja tämä sama vaara uhkaa ihan niin kuin vapaitakin seurakuntia, että vaikka sitä kirkkokäsikirjaa ei ole kirjoitettu, niin jos siitä tehdään ihmisjohtoinen järjestelmä, niin me emme voi mitään muuta kuin kaventaa sitä rikkautta, sitä runsautta, mitä Jumala haluaa seurakuntansa keskelle antaa. Meillä oli hyvä Jumalan palvelus eilen juuri omassa kotiseurakunnassa Riihimäen kotikirkossa. Nuoret pitivät sen Jumalan palveluksen upeata, kun kerrankin oli seurakunnan kokouksessa, niin keski-ikä niin selvästi alle 50 ja meitä vanhojakin siellä tietysti oli, mutta oli paljon nuoria mukana ja he vetivät sen. Ja normaali tilannehan on se, että se keski-ikä on hulppeasti päälle 60 ja se on murheellinen tilanne seurakunnassa. Mutta jäi oikein puhuttelemaan siinä Jumalan palveluksessa, kun meidän nuorisotyöntekijämme sitten piti saarnan siinä ja kertoi omasta perheestään. Heillä on 4 lasta ja he olivat semmoista leikkiä joskus leikkineet, että mitä puuttuisi, jos joku perheenjäsen tästä joukosta puuttuisi. No, monenlaista puuttui, koska jokainen oli oma rikkaus ja Jumalan lahjoittama lahja siihen perheyhteyteen. Minulle oikein Pyhä Henki vähän kipeästikin rupesi puhumaan, että no, kun me olemme Jumalan perhe, seurakuntana tulemme yhteen. Jos me kysymme, että mitä puuttuu, jos joku meistä puuttuu täältä kokouksesta. Jos meidän kokouskäytäntömme on sellainen, että sinun osasi on olla vaan yhtenä siellä Jumalan palveluksessa tai siellä
niin kuin meillä vapailla suunnilla on, istutaan penkissä ja kuunnellaan saarna ja kuunnellaan laulut, ehkä virsiin osallistutaan. Jos sinä sieltä puutut sieltä kokouksesta, niin huomaako edes kukaan, että sinä puutut sieltä? Jos meillä on keskinäinen perheyhteys seurakunnassa ja jokainen pääsee tuomaan sen lahjansa, minkä Jumala on hänelle tarkoittanut, sen rikkauden. Ne Jumalan pyhän hengen antamat lahjat ovat moninaiset ja meillä on ihan liikaa puhujakeskeinen kulttuuri monta kertaa. Lahjat voivat olla monenlaisia ja niitä voidaan monella tavalla tuoda, mutta jos se rakkaus saa tulla esille, mitä seurakuntalaisissa on, ja se rikkaus, minkä Pyhä Henki haluaa seurakunnan kautta antaa, niin me todella saamme täällä maan päällä maistaa taivaallista Jumalan palvelusta siinä muodossa, että Pyhä Henki luo meille sitä erilaista rikkautta, erilaista yhteyttä, antaa lahjojansa, antaa armotuksiansa. Ja silloin oikeasti sellainen kysymys, että mitä puuttuu, jos sinä puutut siitä kokouksesta, jos sinä puutut siitä yhteydestä, tulee todelliseksi, kipeäksi kysymykseksi. Koska kukaan ei voi korvata sitä rikkautta, mitä sinut on tarkoitettu seurakunnan keskellä tuomaan. Mutta jos meidän Jumalan palveluksemme on semmoinen muotomeno, liturginen järjestys, tai niin kuin joskus vapaissa suunnissa voi olla penkissä istumista ja passiivisena kuuntelemista, emme me edes pääse maistamaan sitä rikkautta, mitä Jumala seurakunnan keskelle on tarkoittanut. Ja jos nyt joku ajattelee sillä tavalla, että kun laitetaan ne valkoiset vaatteet ja pannaan hopeaa ja kultaa ja vähän yritetään markkeerata sitä, mitä tuolla taivaassa on, niin se on aika vaarallinen tie. Nimittäin tässä ilmestyskirjassakin on todellakin yksi, joka pukeutuu täällä ajassa kultaan ja jalokiviin ja helmiin. Mutta se on Porto Paapel. Porto Paapel ei ole uskollinen Jumalalle, mutta kyllä se kaikenlaista rikkautta ja kaikenlaista hurmaa pystyy ympärilleen luomaan. Ja kun ihmiset haluavat semmoista, mikä heidän sieluansa viehättää, niin sitä se kyllä pystyy tarjoamaan. Mutta eihän Porto Paapelin kirkkaus, Porto Paapelin loisto ole mitään verrattuna siihen, mitä on Uuden Jerusalemin kirkkaus, mitä on taivaallinen Jumalan palvelus, mitä on se, kun Jumala henkensä kautta ilmestyy seurakunnan keskellä. Ja siksi meidän ei pidä ruveta ihmistekoisesti rakentamaan näitä taivaallisia Jumalan palveluksia, vaan tulla yhteen niillä ehdoilla, millä Jumalan sana meitä kehottaa yhteen tulemaan ja pyrkiä toteuttamaan sitten se keskinäinen yhteys, keskinäinen rakkaus Jumalan palveluksemme sillä tavalla, että Jumalan henki saa toimia meidän keskellämme, se keskinäinen yhteys ja keskinäinen rakkaus saa käytännössä toteutua. Jumala antaa kyllä seurakunnan keskelle opettajia, profeettoja, ilmestyksiä, näkyjä, mutta jos ihmiset rupeavat ikään kuin pitämään yllä jotakin virka-asemia ja kohta on joku pastori ja toinen on kohta kirkkoherra ja kolmas on piispa ja sitten tarvitaan jo paavi. Sama kehitys uhkaa meillä, jos me lähdemme sille tiellä, että me inhimillisesti pönkitämme, jaamme valtakirjoja ja teemme systeemejä, eikä enää etsitä sitä armoitusta, minkä Jumala haluaa seurakuntansa keskelle laskea, ja anneta sille tilaa, miten se sitten pääseekin meidän keskellämme toteutumaan. Itse muistan, kun joskus 40 vuotta sitten olin itse, ihan hyvällä muistelen sitä luterilaista seurakuntaa, missä näitä uskon alkeita opiskelin, mutta en ollut saanut itse kokea sitä uudesti syntymisen armoa, miten syntisenä tullaan Jumalan luokse. Niin muistan, kun olin näissä Jumalan palveluksissa ja sitten sitä mietin, kun liturgiassa sanotaan, että ylentäkää sydämenne Jumalan puoleen. Miten sitä nyt sitten oikein ylennetään se sydän ja millä tavalla sitä Jumalan puoleen mennään? No varmaan joku teologi osaa selittää nämäkin asiat miten haluaa, mutta
Ei tämä homma toimi tällä tavalla, että me teemme tästä älyllisen järjestelmän. Jeesus itse varoittaa, että varokaa kirjan oppineiden hapatusta, tarkoittaen sillä sitä, että ihminen, joka itse ei ole saanut uudesti syntyä, rupeaa älyllä ja järjellä spekuloimaan ja selittämään näitä asioita. Kyllä meidän pitää elää näissä taivaallisissa. Paavalikin kolossalaiskirjeessä sanoo, että jos te olette herätetyt Kristuksessa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on istuen Jumalan oikealla puolella. Nytkin siellä taivaassa on menossa tämä taivaallinen Jumalan palvelus. Ja sinun ja minun on tärkeää saada se näky, että me ikään kuin tajuamme, että meidän elämässämme kaikki asiat ovat Jumalan kädessä. Ja aivan niin kuin taivaallinen joukko ylistää Jumalaa siitä, että nyt alkaa viimeiset tapahtumat, niin siellä ylistetään pyhä, pyhä, pyhä on suuri Jumalamme. Siellä polvistutaan Jumalan kasvojen eteen. Sinunkin on tärkeää omassa elämässäsi saada kokea se, että kaikkien sinun ahdistustesi ja kysymystesi rinnalla, kun sinä menet ikään kuin taivaallisiin, ylennät todellakin Jumalan puoleen sydämesi ja elät siinä taivaallisessa, etkä näissä lihallisissa ajatuksissa, tässä, mihin meidän lihan mielemme meitä vetää. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin ilmestytte yhdessä hänen kanssaan. Meidän jokaisen elämässä voi olla semmoisia ahdistavia, vaikeita, masentavia, synkkiä asioita, jotka vetävät meidät mielessämme alaspäin ja saavat meidät pyörimään turhanpäiväisissä asioissa. Ja tämä taivaallisen joukon ylistys on sillä tavalla mahtava. Minulla tuolla yhtenä päivänä rupesi elämään oikein tuolta sananlaskujen kirjasta 16. luku ja 4. jae, että kaiken on Herra tehnyt määrätarkoituksensa, myöskin jumalattoman onnettomuuden päivän varalle. Tämä ei tarkoita sitä, että minä ajattelisin, että joku ihminen nyt on määritelty ihan sinne jumalattomaksi ja ei muuta kuin odottaa sitä tuomion päivää. Ja minun tehtäväni on evankelioida, rakastaa häntä, yrittää kertoa hänelle Jumalan armoa. Minä en ole Jumala, joka voi tietää, kenen kohdalla armon ovi on jo sulkeutunut tai ei ole sulkeutunut. Mutta me tiedämme, että joskus meidän elämässämme on asioita, jota mikään ei tunnu pystyvän muuttamaan. No, on olemassa paastoa, rukousta, mahdollisuuksia vaikuttaa niihin asioihin, mutta meidän pitäisi siinäkin rukouksessa päästä sellaiseen asemaan, että Jumala tietää viime kädessä, milloin on kenelläkin etsikkoaika, milloin ihmisellä on mahdollisuus ottaa armo vastaan, uudesti syntyä. Ja jos niin ei tapahdu, niin vaikka me jatkamme rukousta ja vaikka me siunaamme ihmistä, niin on hyvä nähdä tämänkin Jumalan sanan tarkoitus. Nyt kun tähän ilmestyskirjan yhteen kontekstiin se liitetään, niin siellä oli Faarao. Jumala oli paaduttanut Faaraon sydämen. Hän sai 10 valtavaa ihmettä nähdä ja silti hän ei muuttanut mieltään. Lopulta hän johdatti armeijansa sinne Punaiseen mereen hukkumaan. Paavali sanoo, että Jumala oli paaduttanut hänet. Ei Mooses lähtenyt siitä, että se on paadutettu, vaan hän aina kävi pyytämässä lupaa ja todistamassa. Mutta Jumalan suunnitelma meni eteenpäin. Niin se menee tänäkin aikana Jumalan suunnitelma eteenpäin. Ja jos sinä saat tämän vapautuksen sisimmässäsi, että kaikki on lopulta Jumalan kädessä, niin kuin tässä taivaallisessa ylistyksessä. Kääntyi ihminen, kääntyi tapahtumat, tuli miten musertavia tai masentavia näköaloja eteensä tahansa, niin Jumalan kädessä ne palvelevat hänen tarkoitustaan ja hän vie sen omaan päämääränsä.
silloin sinun sydämesi vapautuu siihen, että sinä voit laulaa taivaallisen joukon mukana. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala, kaikkivaltias, joka oli ja joka on ja joka tuleva on. Ja tällaiseen ylistykseen meidät on kutsuttu, tällaiseen Jumalan palvelukseen. Tätä ei luoda millään inhimillisillä kirkkojärjestyksillä, vaan sen luo ainoastaan Pyhä Henki uudesti syntyneessä sydämessä silloin, kun ihminen on tullut tuntemaan lisää omaa vapahtajansa ja elää hänen yhteydessään. No sitten tämä joukko, joka täällä ylistää, täällä on 24 vanhinta. Ne edustavat sekä vanhaa liittoa että uutta liittoa. Siellä Uudessa Jerusalemissa oli sekä apostolien nimet että patriarkkojen nimet siellä muurissa. Ja tässä ne niin kuin kertovat jo siitä, että tämä Raamattu tähtää vain yhteen ja samaan Jumalan suunnittelemaan päämäärään. Se on yhtenäinen kirja, jossa on juoni, joka alkaa ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ja päättyy tänne ilmestyskirjaan. Nämä 4 olentoa, mitä tässä kuvataan, niin ne kuvaavat tätä luomakunnan rikkautta ja suuruutta. Leijona on majesteettinen ja härkä on uskollinen. Voimapesä. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja pitäisi sitä viisautta ja ymmärrystä käyttää Jumalan kunniaksi. Ja lentävä kotka on kaikkien lintujen kuningas. Niillä on omat roolinsa tuolla sitten Hesekielissä myöskin nämä. Taidetaan enempi kerubeina niistä puhua, mutta samoja piirteitä, samoja kuusisiipeä ja ne liikkuvat ja niillä on näitä kasvoja ja muita tällaisia. Tähän Jumalan maailmaan sisältyy niin paljon rikkautta. Minä vielä palaan pikkusen tuohon Jumalan palveluskaavaan. Kun liturgiikka sinänsä on upea asia ja se kertoo, että sillä on yritetty säilyttää niitä ensimmäisten kristittyjen käytössä olleita juttuja ja kirkko sitten yrittää niitä siellä omissa aarteissaan säilyttää. Mutta monet asiat siellä liturgiikassa kääntyvät niin kuin vähän itseään vastaan. Kristittyjen uskon tunnustus on se, että Jeesus on Herra. No, ihan varmasti apostolinen uskon tunnustus, mikä kirkon jumalanpalveluksessa luetaan ja mekin sitä käytämme helluntaiseurakunnissa, on ihan hyvä tiivistelmä joistakin uskon tiedollisista ulottuvuuksista. Mutta jos se sydämestä nouseva tunnustus, että Jeesus on minun Herrani, korvataan uskon tunnustuksella, niin silloin ruokitaan ihmisen sielullista uskonnollisuutta ja semmoista omahyväisyyttä, että minä nyt olen tässä jotakin, kun tämmöistäkin luen. Ei se ole ristiriidassa tietenkään sen kanssa, että ihminen on valmis silloin, kun häneltä kysytään tai maailma pilkkaa tai hänen pitäisi seisoa Herransa sanojen takana, niin valmis tunnustamaan, että Jeesus on Herra. Mutta jos ihminen ei ole saanut uudesti syntyä, niin se on ihan vaan läpilukemista niissä asioissa. Samoin tuo synnin tunnustus, niin sehän on meidän suurimpia aarteita, että me saamme tunnustaa syntimme. Mutta taas puhun vähän niin kuin siitä taustasta, mistä minä itse tulen. Monet kirkon Jumalan palvelukset, silloin 40 vuotta itse olin siellä luterilaisessa kirkossa ja olen näitä teologioitakin lukenut, niin siellä voidaan ikään kuin synnin tunnustuksen sanamuotoon yhtyä ja sillä tavalla lainausmerkeissä tunnustaa syntejä. Mutta käytännössä se on semmoista ihmisen syntisyyden tunnustamista. Ja ei Jumala pyydä meitä sitä syntisyyttä tunnustamaan. Se meidän täytyy toki tuntea itsessämme ja sitä vartenhan on olemassa kasteen hauta ja sitä varten on olemassa, se vanha ihminen viedään sinne kasteen hautaan siitä huolimatta, että se senkin jälkeen sitten vielä kummittelee, kun tätä uutta elämää eletään. Mutta kun koko uskon elämän ydin on siinä, että kun Pyhä Henki tekee sinut syntiseksi ja näyttää sinulle, että nyt sinä olet rikkonut Jumalan käskyn, sinä olet kulkenut harhaan, aivan niin kuin joudut rukoilemaan, kun Daavid rukoilee, että älä ota minulta pois Pyhää Henkeäsi, älä heitä minua pois kasvojesi edestä. Ihan sisäisen hädän takia.
niin on todella kultarahan vaihtamista väärään rahaan. Jos sinä tällaisen synnin hädän ikään kuin hoidat jotenkin Jumalan palveluksessa semmoisena syntisyyden tunnustamisena. Kun jos sinä tulisit sielunhoitajan luokse tai tulisit ihmisen luokse, joka oikeasti voi siinä todellisessa synnin hädässä sinulle kertoa, että Jeesuksen Kristuksen veri on vuotanut sinun edestäsi, sinun syntisi on sovitettu, se on maksettu, sinä saat ottaa vastaan uudesti syntymisen armon. Sinä saat kokea sen, kun sinulle sanotaan, että Jeesuksen nimessä ja veressä sinun syntisi on anteeksi annettu, niin sinun sydämessäsi alkaa elämään oikeasti Jumalan armoteko Pyhän Hengen kautta. Ja mä olen nyt tässä vähän kriittisesti puhunut tätä tämmöistä Jumalan palvelusjärjestystä vastaan, jossa ikään kuin ihmistekoisesti yritetään matkia näitä taivaallisia Jumalan palveluksia. Ei meitä sellaiseen ole kutsuttu eikä tarkoitettu. Meidän tarkoitus on ihan niillä eväillä, missä me olemme, sen ymmärryksen ja armon varassa, minkä Jumala on meille antanut, tulla veljinä ja sisarina yhteen. Ja siinä Jumala rakentaa meistä elävän temppelin, toinen toisemme kautta vahvistaa meitä. Ja kun me pääsemme semmoiseen veljesyhteyteen, että voimme ihan rehellisesti ja avoimesti rukoilla ja siunata toisiamme, niin Pyhä Henki ilmestyy sellaisilla tavoilla, mitä ihminen ei voi edes kuvitella siihen yhteyteen. Ja se muuttuukin hengen luomaksi Jumalan palvelukseksi. Siellä alkavat vaikuttaa armolahjat ja Jumalan armoteot. Ja esimerkiksi tuossa nyt tuo Pyhä Henki, niin sanoin niistä uskon tunnustuksista, kyllä siellä ihan oikein Pyhästä Hengestäkin puhutaan, mutta kalpea aavistushan se vain siitä on, mitä Jumalan henki oikeasti on. Tässäkin me saamme kuulla, että Jumalan valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtua, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä. Seuraavassa luvussa kerrotaan, että ne 7 Jumalan henkeä ovatkin Karitsan 7 silmää lähetetyt kaikkeen maailmaan. Eihän näitä voida jotenkin vaan tiivistää ja supistaa johonkin uskon tunnustukseen. Tätä koko uskon valtavaa rikkautta ja hengen maailmaa, mitä kaikkea se pitää sisällänsä. Tietysti en minä puhu millään tavalla näitä asioita vastaan. Apostolinen uskon tunnustus on ihan hyvä määritelmä klassisesta kristinuskosta, mutta mennään vähän niin kuin väärinpäin puuhun, jos ikään kuin ajatellaan, että usko syntyy, kun niitä toistellaan tai osallistutaan niihin tietynlaisiin liturgisiin menoihin. Usko syntyy silloin, kun syntinen tulee Jeesuksen jalkojen juureen ja saa sen vastaanottaa. Ja sitten nämä asiat alkavat elämään ja ne tulevat todeksi meidän elämässä sillä tavalla, kun Jumala haluaa niitä tehdä. No, tämmöistä tämä puhe on, että täytyy olla rehellinen sille ymmärrykselle, minkä Jumala antaa, ja vaikka se sitten jotakuta vähän ärsyttäisi, niin ota se vastaan sellaisena, että tutkit itse ja tulet sitten siihen johtopäätökseen, mihin tulet. Ja ensi kerralla menemme sitten aivan niin kuin, jos nyt ajatellaan jotakin, mikä täällä maailmassa on niin kuin uskon suuri salaisuus, niin tämä teurastettu karitsa ja sen arvo ja sen merkitys, niin se on aivan valtava asia, että voimme siihen tämän tutkiskelun sitten päättää. Palataan siihen viikon päästä. Siunausta sinulle.